En mä sitä mä haluan säilyttää. En mä tule hiljaa, vitu homo! Kysy mut kysymyksiä! Vittu, mä oon vielä mukaan! Mikä toi tässä paidassa? Vittu turkkukin, se on dinosaurus, eikö sä vittu tiedä? En. No sä äskeninen vittu paska! Tuu tänne niin sä turpaa! Tuu tänne! Tuu palkkuri! Älä sille. Tuu moukko! Mikä oli? Tuu tänne niin sä turpaa! Kumpi? Tuu tänne! Vittu sinä! Minä? Ei kun toi! Okei. Eikö vittu te kaikki vittu homos! Koe. Paskaskeitsi! Vittu kaikki on paska! Vittu paskalisti! Paskapipo! Paskalisti! Paskahuppa! Paskahuppa! Se on oikeesti sinua hakkaa meetkö? Varo. Tulee ampuu saulikolla. Atte, istu vaan alas. Mitä me täällä tehdään? Aina. Älä viemään. Mitä sä vaan moukkaat? En mä tiedä. Puhuts mulle? Moukka muualle! Rajata vähän sit kiroilua. Hei, älä kiroile, et sä oot kymmenen. Ai mä oon keinossa! Ihan rauhassa. Vittu en ota! Sä oot joku eskarilainen! Mennään pesään! Mennään pesään tuonkin! Vittu lähde pesään! Mitä vittua? Vittu on vittu vittu homo! Toi on varmaan aika mukava tällä. Muukku! Vittu paskas! Minä itse! Kaikki! Paska! Vittu sinä myös! Äläkä myös vittu mua moukka! Vittu paska! Älä vaan moukkaa! Paska! Tänne lisää turpaa! Vittu mitä sä vaan moukkaa! Tulkkaan! Atte, älä tulkkaa sitä! Atte, älä tulkkaa sitä!